Kun hetkeksi karkaa, mutta nopeasti hän sen myös saa. Kääntää vainaa kohti maalia. Ohi menee ja hirveä tälli tulee Joe Finliltä. Morjes! Siinä tulee melkoinen töötti Joe Finliltä ja nyt sitten kyllä sattuu. Nyt myös sattuu, kun katson tuonne jukurivaihtoaitioon, niin Nestori Lähde tulee. Nestori Lähde on muuten tilanteesta loukkaantunut aivan selvästi.